Tatarstanista. Se on mun vaimoni kotipaikka, joka sijaitsee noin reilu 1000 kilometriä Moskovasta niin kuin etelään päin. Eli se kuuluu Venäjän niin sanottuihin vähemmistökansoihin ja on suurin tällä hetkellä Venäjän niin kuin vähemmistökansoista. Noin 7-8 miljoonaa tataaria on Venäjällä. Jonkin verran heitä on Suomessakin ja jonkin verran, jos uutisia olette seurannut, heitä on Krimillä ja muutamassa muussakin paikassa. Ja vaimoni on niin kuin oman äitinsä puolesta, niin kuin hänen äitinsä on puhdas tataaria, puhuu niin kuin tataarikieltä. Isä on osittain ukrainalainen, osittain juutalainen ja sitten hänessä on jotain muutakin verta. Mutta siellä Tatarstanissa kävimme sellaisessa kaupungissa kuin Napernetsny ja Chelm. Se on reilu Helsingin kokoinen kaupunki, noin 500 000–600 000 ihmistä. Mutta sellainen asia, mikä siellä paikan päällä niin kuin mietin ensimmäistä kertaa, että kun ollaan täällä Suomessa ensinnäkin ja Suomessa on paljon seurakuntia, jos ajatellaan Helsinkiäkin, täällä on erittäin paljon erilaisia seurakuntia, on mahdollisuus niin kuin ihmisillä mennä erilaisiin seurakuntiin kuulemaan Jumalan sanaa ja Jumalan palveluksia, onpa kysymys luterilaisista tai helluntalaista, vapaakirkollisten, metodisteista, baptisteista ja sitten on karismaattisia ja vähemmän karismaattisia, pienempiä ja suurempia seurakuntia, niin siellä todellakin Helsingin kokoisessa kaupungissa, niin siellä on käytännössä 3 sellaista, jota me niin kuin luokitellaan evankeliseksi seurakunnaksi, eläviä seurakuntia, jos ei lueta ortodoksista kirkkoa mukaan. Mutta niin kuin tiedetään, niin esimerkiksi tänä iltana tässä tilaisuudessa niin on suuri etuoikeus ja kunnia myöskin minulle olla täällä palvelemassa Jumalan sanassa yhdessä luterilaisen papin ja pastorin kanssa. Se on siellä, jos ajatellaan suhteessa ortodoksikirkkoon, niin se on lähestulkoon käytännössä mahdotonta. Että helluntalaisten tai baptistien keskellä niin ortodoksi pappi tulisi sinne Jumalan palvelukseen niin kuin sanassa palvelemaan, niin kuin tänä päivänä. Mutta kuka tietää tulevaisuudesta ja ei sitäkään voi niin kuin kieltää tai sanoa, etteikö ortodoksikirkossa olisi eläviä uskovia, mutta yhteys niin kuin heidän kanssaan tänä päivänä niin se on hieman niin kuin rajoittunut. Jos jotkut on seurannut IRTV-missioita, niin joku vuosi takaperin myöskin siellä Chelnissä oli IRTV-missio. Ja siinä jossain määrin on ollut myöskin ortodoksipappeja joskus aina mukana. Mutta tilanteet koko ajan Venäjällä tiukkenee, se on niin kuin kieltämätön tosiasia. Myöskin seurakunnan kohdalla ja nähdään, niin kuin, että siinä maassa niin kuin kotiseurakunnassa niin heillä on vaikeuksia viranomaisten kanssa. Ja viranomaiset vähän niin kuin painaa päälle tällä hetkellä tavalla jos toisella. Se on noin 400–500 hengen seurakunta ja he joutuu tänä päivänä kokoontumaan baptistiseurakunnan tiloissa, koska heidän omat tilansa niin kuin viranomaiset sulkineet. Ja ei siellä pysty kokoontumaan, mutta heillä on ajatuksena, että he sais rakennettua sinne yhteen paikkaan oman seurakunnan. Että heillä on tontti siellä ollut vuosikausia, mutta taloudellisista syistä ei ole toistaiseksi pystyneet sitä tekemään, mutta kenties nyt tulevaisuudessa jonkun yksinkertaisen pienimuotoisen seurakunnan voivat sinne niin kuin rakentaa. Mutta sieltä yleensä he lähettää aina terveisiä Suomeen, että kun täällä tapaa uskovia, niin he on niin kuin kiitollisia ja iloisia siitä, jos Suomessakin muistetaan heitä rukouksilla. Siellä on siinä maassa esimerkiksi kotiseurakunnassa, niin siellä on paljon ukrainalaisia veljiä, jotka on niin kuin ihan johtavia veljiä. Ja totta kai nämä tilanteet, mitkä nyt on maailmalla, niin ne vaikuttaa niin kuin siellä, mutta sinne kun silloin mentiin palmusunnuntaina, just sattumoisin samaan aikaan Venäjällä oli myöskin pääsiäinen, se oli palmusunnuntai, kun sinne tultiin ja oltiin siellä seurakunnan niin kuin tilaisuudessa, niin se sananpalvelija siinä, se hyvin puhui sen ajatuksen, sellaisen ajatuksen siitä, kun Jeesus tuli palmusunnuntaina Jerusalemiin ja ihmiset ottivat iloisesti hänet vastaan. Ja niin kuin Raamattu sanoo, että he niin kuin iloitsivat ja levittivät niin kuin vaatteita ja niitä palmunlehviä siihen tielle ja huusivat Hosiannaa, Hosiannaa Daavidin pojalle. Ja sitten seuraavana hetkenä samat ihmiset
huusivat, että ristiinnaulitkaa. Niin se niin kuin viittasi siihen asiaan, että kuinka helposti meidän ihmisten niin kuin mieli muuttuu. Että tänä päivänä se on yhtä ja huomenna se on toista. Ja sen tähden tulisi niin kuin koko ajan valvoa myöskin niin kuin kristittyjen ja uskovien. Ja se viittasi siihen tilanteeseen, mikä siellä on, koska ne maailman tilanteet niin kuin painaa. Ja siellä on paljon niin kuin niitä ukrainalaisia. Siitä tulee vähän niin kuin seurakunnan välilläkin. Saattaa tulla välillä niin kuin jännitteitä niissä asioissa, että miten niitä niin kuin luetaan ja katsotaan. Ja se niin kuin viittasi siihen asiaan, että ei niin paljon pitäisi olla niin kuin median vaikutuksen alla, että tänään niin kuin media sanoo yhtä ja huomenna se sanoo toista. Ja se pyrkii niin kuin kontrolloimaan niin kuin meidän mieltämme ja saamaan niin kuin näkemään sen sillä tavalla, niin kuin he asian siellä esittää. Mutta ennen kaikkea muuta tulisi etsiä Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttansa, jolla niin kuin Jumalan valtakunnan palvelijoita ja Jumalan valtakunnan niin kuin levittäjiä terveellä tavalla tänä päivänä. Olla siunaamassa niin venäläisiä, olla siunaamassa niin ukrainalaisia, olla siunaamassa kaikkia kansallisuuksia, että ihmiset löytäisi tien sisälle Jumalan valtakuntaan niin kuin Kristuksessa Jeesuksessa. No, tällainen Raamatun kohta on sydämelläni ja itseäni niin kuin puhututtanut ja elänyt. Ja katsotaan, miten niin kuin kykenen tämän jakamaan. Mutta tässä on ensinnäkin tällainen sana Aamoksen kirjassa, joka varmasti monesti niin kuin kuullaan luettavan seurakunnissa, niin Aamoksen kirjan 8. luvussa ja 11. jae sanoo, että katso päivät tulevat, sanoo Herra, Herra, jolloin minä lähetän nälän maahan, en leivän nälkää enkä veden janoa, vaan Herran sanojen kuulemisen nälän. No nyt tällainen asia itseäni on puhututtanut ensimmäisestä Mooseksen kirjasta. Se liittyy niin kuin just tuohon luettuun sanaan ja sellaiseen henkilöön. Kun ensimmäisessä Mooseksen kirjassa puhutaan tällaista tunnetusta henkilöstä eli Joosefista. Ja Joosefista niin kuin muutama ajatus sydämelläni on ollut. Ja ensinnäkin tällainen sana, joka liittyy tähän, että Herra lähettää ei leivän nälkää eikä veden nälkää, vaan Herran sanojen kuulemisen nälä. Niin me eletään niin kuin mielenkiintoisessa ajassa, jos ajatellaan ihan niin kuin seurakuntaa. Ja tätä kaikkea, mikä niin kuin seurakunnan keskellä tänä päivänä enemmän tai vähemmän vallitsee ja vaikuttaa. Niin se on mielenkiintoinen siinä mielessä. Itse muutaman päivän ajatellut tällaista kahta niin kuin asiaa, jotka ensinnäkin luin toisen ja kerran keskustelin yhden maanviljelijän kanssa tästä toisesta asiasta, jotka liittyy ihan normaaliin niin kuin ensinnäkin maanviljelykseen. Niin sellainen asia, mikä tämä maanviljelijä kertoi minulle ja joskus myöskin vähän samasta asiasta niin kuin lukenutkin jostain niin kuin aikakauslehdestä, niin nykyaikana kun ajatellaan leipää tai viljaa, jota niin kuin pellosta niin kuin tuotetaan ja saadaan, niin nykyaikaisin menetelmin näiden kemiallisten lannoitteiden ja muiden lisäaineiden ja ravintojen avulla siitä samasta peltoalasta, jos ajatellaan vaikka hehtaaripeltoala, niin saadaan moninkertainen sato verrattuna niin kuin entiseen aikaan. Nyt siis ajatuksena on tämä, että tänä päivänä näiden lisäravinteiden kautta, kemiallisten aineiden kautta ja avulla saadaan moninkertainen sato. Ja nyt se leipä, jota me niinku syömme, se niinku energiamäärältään tässä mielessä, se on ihan vastaava, mitä se oli entisinäkin aikoina, tänäkin päivänä, mitä me syödään tätä leipää. Se on ihan niinku sama, me saadaan niin sanotusti se energiamäärä siitä. Mutta se, minkä se on tehnyt maaperälle enemmän tai vähemmän tällainen niin sanotusti tuotanto, joka moninkertaistaa tämän viljan tuotannon, niin se on köyhdyttänyt maaperän sillä tavalla, että siinä leivässä, jota me tänä päivänä syödään, siinä ei ole niitä ravintoaineita, kivennäisaineita, mitä siinä oli entisenä aikana. Eli energiamäärä itsessään se on ihan sama. Mutta ravintoaineet enemmän tai vähemmän puuttuu tästä leivästä. No nyt, jos me verrataan tämän päivän kristillisyyteen, me ollaan ihan samanlaisessa tilanteessa, kristillisessä mielessä. Me tuotetaan enemmän tai vähemmän leipää kaikella tavalla, mitä tuleepa kirjallisuuden, lehtien, internetin, television, kaiken tämän välityksellä tai erilaisten Jumalan palvelusten. Mutta kysymys kuuluu tämä.
asia nimenomaan niin kuin ytimessä on tämä, että onko siinä leivässä, vaikka se antaa kokemuksellisesti. Se voi kokemuksellisesti ravita, se voi antaa ikään kuin energiaa, kun ollaan kokouksissa ja tapahtumissa. Mutta onko siinä ne ravinteet, mitkä siinä on alun perin Jumala on niin kuin säätänyt, eli ne hivennäisaineet, jotka pitkällä tähtäimellä, kun me katsotaan asiaa pitkällä tähtäimellä, niin ihminen elääkseen nimenomaan niitä tarvitsee. Ei pelkästään energiaa, sitäkin kyllä, mutta ennen kaikkea muuta. Ihmisen ruumis elääkseen, voidakseen hyvin, pysyäkseen terveen. Niin on riippuvainen nimenomaan näistä ravinteista ja kivennäisaineista. Ja nyt tällainen ylituotanto niin sanotusti on köyhdyttänyt maaperän. Ja se on vienyt siitä enemmän tai vähemmän tavallisesta leivästä. No nyt sama niin kuin vertauksena siinä mielessä niin kuin tämän päivän kristillisyyteen. Ja toinen asia on se, mistä tämä kaikki toiselta puolelta johtuu. Niin tänä päivänä, jos ajatellaan myöskin teollista tuotantoa, niin kuin ruokaa, jota me syödään, ruokaa, jota me kaupasta ostetaan, tällainenkin asia. Jos joku kuunteli tänä päivänä uutisia, itse kuuntelin päivällä 12 uutisia, niin Yle Radion niin uutisia, niin siellä puhuttiin aromeista. Että näillä aromeilla niin kuin makuja ja hajuja niin kuin saadaan aikaan ruokaa. No nyt itselläni on tällainen asia puhututtanut, jonka myöskin muutama vuosi takaperin luin. Niin tämä sama asia liittyy esimerkiksi sellaiseen kuin joku vaniljajäätelö tai vaniljajukurtti, mitä me niinku syödään. Niin se vanilja on keinotekoisesti, se maku on siihen keinotekoisesti tehty ja se ei ole aitoa vaniljaa. En sano sitä, etteikö ole sitä. Ole jäätelöitä tai jukurtteja, jos on aito vanilja. Mutta useimmiten se on keinotekoisesti tehty. Ja nyt kun me ollaan syöty tätä teollisesti tuotettua ruokaa vuosikausia, niin meiltä on hävinnyt kyky erottaa, mikä on oikeata ja mikä väärää. Me ei enää eroteta sitä, mikä on keinotekoisesti tuotettua ja mikä on todellista. No nyt kun me katsotaan niin kuin kristillisyyteen, niin mä ajan takaa tätä asiaa. Me eletään ihan samanlaisessa tilanteessa kristillisesti, kun meille koko ajan tuotetaan massatuotantona suurin piirtein. Sitä, mitä me niin kuin syödään Jumalan palvelusten kaiken muunkin muodossa, niin paljon on tullut syötyä, teollisesti tuotettua, että ei enää kyetä erottamaan sitä, mikä on oikeata ja mikä väärää. Ja nyt missä mielessä, ei pelkästään siinä mielessä, että niin kuin ajatuksena, että on niin kuin sellaisia ilmiöitä, totta kai sellaiset räikeimmät ilmiöt ja sellaiset niin kuin herättää kysymyksiä, mutta on myöskin sellainen asia, joka tulee tästä Joosefista nimenomaan liittyen, sillä Joosefhan oli henkilö, jonka Jumala oli asettanut jakamaan niin kuin leipää. Ja nyt Joosefin niin kuin merkityksestä ja asemasta on ensinnäkin tällainen yksi sanankohta ensimmäisessä Mooseksen kirjassa ja sen 45. luku ja 8. jae, jossa Joosef itse sanoo tässä kohdin. Useimmat varmasti tämän kertomuksen niin kuin tunteekin. Tässä kohden hän ilmoittaa itsensä niin kuin veljilleen, jotka eivät ole tunteneet häntä. Hän on täällä Egyptin maan niin kuin valtias tässä kohtaa. Ja hän sanoo tällaiset jakeet, että ette siis te ole lähettäneet minua tänne, vaan Jumala. Hän asetti minut Faaraon neuvonantajaksi ja koko hänen hovinsa herraksi ja koko Egyptin maan valtiaaksi. Ette siis te ole lähettäneet minua tänne, vaan Jumala, hän asetti minut Faaraolle isäksi, niin kuin hebrealainen käännös sanoo. Eli hän asetti minut Faaraolle isäksi. Ja nyt minun on puhututtanut tällainen asia, mitä Uudessa testamentissa myöskin monesti puhutaan ja viitataan niin kuin hengelliseen isyyteen. Ja nyt on ajatuksena se, että tässä me nähdään niin kuin Jumalan sanasta yksi hengellinen isä. On kysymyksessä Joosefista. Ja kun Joosef tässä tilanteessa puhuu, siis veljilleen, hän ei sano tätä Faaraolle, vaan hän puhuu niin kuin veljilleen, ilmoittaa itsensä veljille, ja hän sanoo rohkeasti tämän asian. Ensinnäkin, että ei veljet häntä lähettäneet sinne, vaikka veljet käytännössä heitti hänet kaivoon ja myi niille midianilaisille ja ketä sieltä tuli niitä kauppiaita. Vaikka veljet käytännössä sen kaiken niin kuin teki, niin kuitenkin hän sanoo, että te ette sitä niin kuin todellisuudessa toimittaneet, vaan Jumala. Ja mikä on myöskin se ajatuksena, hän asetti minut Faaraolle isäksi.
Ja minua siunaa sellainen asia, mitä minä olen viime päivinä itse niin kuin miettinyt ensinnäkin tähän niin kuin liittyen. Niin Joosef ei ole ollenkaan ylimielinen. Hän ei ajattele sillä tavalla, että hän olisi joku johtaja tai hän olisi joku sellainen henkilö, joka ylhäältä päin käsin ikään kuin johtaa muita ihmisiä. Hän on niin kuin yläpuolella kaikkeen mun. Hän ei ajattele ollenkaan näin. Tällainen ei ole hengellistä isyyttä. Se on täysin mahdoton ajatus. Jos Jumala on jotakin jollekin uskonut ja antanut, niin Jumala sen mukaisesti myöskin kasvattaa ihmisen sillä tavalla, että ihminen ei voi ajatella niin. Ihminen ei voi käyttää hyväkseen sitä, mitä Jumala on hänelle uskonut ja antanut, niin kuin itsensä eduksi. Se on täysin mahdotonta, jos ajatellaan hengellisesti niin kuin isyyttä tässä kohden. No nyt Joosef niin kuin sanoo velilleen tällaiset sanat. Ja toisekseen tässä on sellainen asia, että Joosef on rohkea. Sinäkin päivänä, jolloin Joosef tuotiin niin kuin Faaraon eteen ja sitten Faarao ilmoitti Joosefille sen unen. Että hän on nähnyt unen ja hän niin kuin kaipaisi siihen uneen niin kuin selitystä. Ja Joosef on täysin varma. Hän on täysin varma siitä, että se uni, minkä Faarao on nähnyt, ensinnäkin se on tullut Jumalalta ja se selitys, minkä Joosef sille unelle antaa, se on Jumalalta. Hän ei yhtään epäile sitä asiaa. Hän on täysin varma. Kun katsotaan Raamatussa muitakin henkilöitä, esimerkiksi sellaista henkilöä kuin Elia. Kun Elia tuli sen jumalattoman kuninkaan Aahabin eteen, niin hän sanoi sille Aahabille, että ei tule sadetta tähän maahan muutoin kuin minun sanani kautta. Siis täysin varmasti, rohkeasti, ei ollut mitään epävarmuutta. Ei ollut kysymys siitä, että Elia olisi lähtenyt pois siitä tilanteesta ja sydämessään ajatellut, että mitä jos huomenna sataakin. Ei ollut kysymys mistään tällaisesta. Oli täysin varmoja ja täysin rohkeina kaikessa siinä, mitä he niin kuin näki ja mitä he myöskin ymmärsi. Ja nyt mistä on kysymys? Paavali sanoo sellaiset sanat korintolaiskirjeessä, että se kyky, mikä meillä on, se on niin kuin Jumalasta. Jos ajatellaan nyt kaikkea tätä, mitä niin kuin vanhan testamentin puolella Joosefkin näkee selkeästi, että Jumala on lähettänyt hänet. Ei hän aina ymmärtänyt näin. Mutta tässä tilanteessa silmät on avautunut näkemään. Hän näkee Jumalan käden. Hän rohkeasti sanoo veljille, että Jumala on asettanut hänelle Faaraolle isäksi ja myöskin suhteessa niin kuin veljiin. On asettanut niin kuin sellaiseen asemaan, josta hän saattaa niin kuin hengellisesti neuvoa heitä. Ohjata oikealle tielle, ettei poikkea niin kuin oikealta tieltä. Paimentaa niin kuin hengellisessä mielessä. Palvella Jumalan armon avulla ja palvella kaikella sillä, mitä Jumala on heille uskonut ja antanut. Tässä mielessä. No nyt ajatuksena on se, että samassa kohtaa korintolaiskirjeessä Paavali puhuu sellaisesta asiasta kuin vanhan liiton kirkkaudesta ja uuden liiton kirkkaudesta. Ja hän viittaa Moosekseen siinä, että vanhassa liitossa oleva kirkkaus oli katoavaista, mutta uuden liiton kirkkaus ei ole enää katoavaista. Ja nyt samanaikaisesti, kuinka paljon enemmän ja suurempi on kirkkaus uudessa liitossa. No nyt jos ajatellaan ihan käytännön tasolla, nämä henkilöt Joosef näki selkeästi. Näki Jumalan käden johdon ja Jumalan vaikutuksen kaiken sen takana, missä hän itse sinä päivänä oli. Oli vanhan liiton kirkkaudessa. Eli Jumalan kirkkaudessa he ymmärsivät asiat niin kuin ne todellisuudessa on. Ja nyt sanotaan sanassa, että uudessa liitossa oleva kirkkaus, joka on Kristuksessa Jeesuksessa, tuo vielä syvemmän ymmärryksen, tuo vielä syvemmän kyvyn nähdä ja ymmärtää, kuka Jumala on, millä tavalla Jumala meitä tahtoo tänä päivänä johtaa, millä tavalla Jumala tahtoo kansansa viedä eteenpäin, millä tavalla Jumala tahtoo kaikessa niin kuin vaikuttaa. Siis on kysymys suuremmasta niin kuin sananmukaisesti. No nyt kuitenkin samanaikaisesti, kun ajattelee tätä asiaa ja katsoo tätä asiaa, niin on tietty tie, jonka kaikki Jumalan palvelijat enemmän tai vähemmän on aina kulkeneet. Tullakseen niin kuin siihen pisteeseen, että he alkaa ymmärtää ja näkemään niin kuin Jumala on tarkoittanut heidän näin. Ja nyt ajatuksena on tämä, että kun viitataan tähän Joosefiin, niin tässä samassa luvussa Joosef sanoo tällaiset sanat, 22 jae.
Eli hän on keskustellut näiden veljen kanssa. Ja sitten tässä sanotaan näin, hän antoi 300 hopeasekeliä sekä 5 juhlapukua. Siis yhdelle näistä veljille eli Benjaminille hän antoi 300 hopeasekeliä sekä 5 juhlapukua. No nyt tämä on symbolinen, tämä on vertauskuvallinen. Tässä on valtava ajatus, tässä on valtava sanoma ajatuksena siitä, että muille veljille annettiin 1 puku ja yhdelle veljelle eli Benjaminille annettiin 5 pukua. Tässä on monta näkökulmaa, jos Jumala niin kuin sua armossa niin kuin avaa. Ensinnäkin Joosef puhuu itsestään. Joosefin elämässä me nähdään, että 5 pukua sisältyy niin kuin Joosefin elämään. Tässä tilanteessa, jossa hän on tässä 5. puvussa niin kuin veljen edessä ja Vaaraon edessä, niin Vaaraohan puetti hänet. Kun luetaan se kertomus, niin Vaarao puetti hänet vaatteisiin, uuteen niin kuin pukuun. No nyt kun aloitetaan lukemaan koko kertomusta Joosefista, sehän alkaa ensimmäisen Mooseksen kirjan 37. luku. Siinä heti sanotaan näin. Tämä on kertomus Jaakobin suvusta, kun Joosef oli 17 vuoden vanha. Oli hän veljensä kanssa lampaita paimentamassa. Hän oli nuorukaisena isänsä vaimojen Bilhan ja Silpan poikien seurassa, ja hän kertoi isälleen, mitä pahaa kuuli heistä puhuttavan. Ja Israel rakasti Joosefia enemmän kuin kaikkia muita poikiansa, koska hän oli syntynyt hänelle hänen vanhalla iällänsä, ja hän teetti hänelle pitkäliepeisen, hihallisen ihokkaan. Kun hänen veljensä näkivät, että heidän isänsä rakasti häntä enemmän kuin kaikkia hänen veljensä, vihasivat he häntä, eivätkä voineet puhutella häntä ystävällisesti. Rakkaudesta Jaakob osoitti poikansa kohtaan teettämällä hänelle niin kuin puvun, pitkäliäpeisen väri, niin kuin hebrealainen teksti antaa ymmärtää, että siinä oli värillisiä, erivärisiä raitoja. Se osoitti jotain, se kertoi jotakin. No se oli ensimmäinen puku. No nyt kun Joosef sitten lähtee noista tilanteista eteenpäin, niin veljet ottaa tämän puvun häneltä pois. Repii puvun häneltä pois ja heittää kaivoon. Ja hänet puetaan johonkin rääsyihin tai vaatteisiin joksikin aikaa, jossa hänet myydään orjaksi. Ja kun hänet myydään sinne orjaksi, Potifar ostaa, ja Raamattu sanoo, että Potifar puettaa myöskin Joosefin. Tulee 2. tai 3. puku hänen päällensä näissä tilanteissa. Ja sen seurauksena Potifarin luona on kiusauksia ja koetuksia, ja häneltä revitään se puku. Ja hänet puetaan vanginpukuun. Hän joutuu vankilaan, hänet laitetaan vanginpukuun, 4. tai 3. Miten tämän niin kuin lukee ja laskeekaan. Ja sitten siitä menee jonkin aikaa, Joosef on vankilassa. Näistä tapahtumista ensimmäisestä puvusta siihen niin sanotusti 5. pukuun, johon Faarao hänen pukee, niin on 13 vuotta, jos katsotaan Raamattua tässä mielessä. Ja silloin Faarao puettaa hänet siihen 5. pukuun. No nyt tämä ajatuksena itselläni on ensinnäkin tämä. Tässä on valtava niin kuin ajatus. Kun puhutaan Joosefista, niin se yleensähän liitetään, että Joosef on yksi kirkkaimpia esikuvia Raamatussa Kristuksesta, Jeesuksesta. Ja nyt kun luetaan Paavalin kirjeestä Filippiläisille, niin tässä on mielenkiintoinen asia. Paavalin kirje Filippiläisille ja sen se 2. luvussa. Ja Paavalin kirje Filippiläisille sen 2. luvussa sanotaan tällaiset sanat. Olkoon teillä se mieli, joka myös Kristuksella Jeesuksella oli, joka ei, vaikka hänellä olikin Jumalan muoto, katsonut saaliiksensa olla Jumalan kaltainen, vaan tyhjensi itsensä ja otti orjan muodon, tuli ihmisten kaltaiseksi, hänet havaittiin olennaltaan sellaiseksi kuin ihminen. Hän nöyryytti itsensä ja oli kuuliainen kuolemaan asti, hamaan ristin kuolemaan asti. Sen tähden onkin Jumala hänet korkealle korottanut ja antanut hänelle nimen kaikkia muita nimiä korkeamman. Niin, että kaikkien polvien pitää Jeesuksen nimeen notkistumaan sekä niiden, jotka taivaissa ovat, että niiden, jotka maan päällä ovat, ja niiden, jotka maan alla ovat. Ja jokaisen kielen pitää tunnustamaan Isän Jumalan kunniaksi, että Jeesus Kristus on Herra. Jos me katsotaan tällaisesta näkökulmasta niin kuin Jeesusta, niin tämä ensimmäinen sana, jonka Paavali tässä kirjoittaa, että joka ei, vaikka hänellä olikin Jumalan muoto. Ensimmäinen puku, joka me nähdään Jeesuksella, on, että hän on Jumala.
Hän on lähtökohtaisesti Jumala ja hänellä on Jumalan muoto. Se on se ensimmäinen puku. Ja nyt Raamattu sanoo, Jeesus ottaa sen puvun itseltään pois, nöyryyttäen ja tyhjentäen itsensä, ja hän pukeutuu toiseen pukuun. Ja mikä se puku? Se on ihmisen kaltaisuus. Hänestä tulee ihminen. Jumalan poika pukeutuu niin kuin ihmiseksi. Tulee, ei pelkästään niin kuin pukuna, vaan todellisuudessa tulee ihmiseksi. Ja tässä puvussa ihmisenä hän elää ja hän kasvaa. Niin kuin Raamattu sanoi, että hän kasvoi viisaudessa, iässä ja armossa Jumalan sekä ihmisten edessä. Ja sitten kun hän on tullut täyteen ikään, niin hänet puetaan kolmanteen pukuun. Se on se tilanne, jossa hän on Johannes Kastajan kastettavana ja hän alkaa ilmoittamaan ihmisen poikana itseään. Alkaa ilmoittamaan itseään ja Jumala alkaa ilmoittamaan meille niin kuin salaisuutta, eli Kristussalaisuutta. Tässä kolmannessa puvussa hän ilmoittaa itseään. Ja sitten menee jonkin aikaa 3,5 vuotta, jolloin aika on tullut täyteen ja hänet puetaan neljänteen pukuun. Eli niin kuin me luetaan evankeliumeista, siihen purppuraiseen viittaan. Häneltä otetaan pois se entinen puku ja ne puettavat siihen purppuraiseen viittaan, jossa he pilkkaavat ja myöskin lopulta ristiin naulitsevat. Ja 5. puku on tämä, jossa tässä Paavali puhuu, että sen tähden onkin Jumala hänet korkealle korottanut ja antanut hänelle nimen kaikkia muita nimiä korkeamman. Niin, että kaikkien polvien pitää Jeesuksen nimeen notkistumaan sekä niiden, jotka taivaissa ovat, että niiden, jotka maan päällä ovat ja niiden, jotka maan alla ovat. Tässä on 5. puku. Kunnian kuninkaan ja kirkkauden Herran puku, jota ei enää pois oteta. Ja se on valtava niin kuin ajatuksena siinä mielessä, että kuinka niin kuin valtava Jumalan sana on. Kuinka valtavalla tavalla Jumalan sana, niin kuin esikuvallisesti, tässäkin mielessä, jos luetaan niin kuin Joosefin elämää, niin se osoittaa meille Kristusta, se kirkastaa meille Kristusta. Ja sattumalta ei Joosef anna tälle Benjaminille, nimenomaisesti Benjaminille 5 pukua. Kun katsotaan Israelin sukukuntia, nyt se tulee tämä toinen puoli tässä sanassa. Katsotaan niin kuin Israelin sukukuntia. Niin on ensinnäkin sellainen niin kuin ajatuksena tässä, että kun näille muille sukukunnin edustajille annettiin niin kuin 1 puku tässä tilanteessa, se puhuu meille ja itselleni niin kuin siitä asiasta, että me kaikki ollaan niin kuin Jumalan lapsia. Uskossa Jeesukseen, Kristukseen, meidät puetaan Raamatun mukaisesti hänen vanhurskautensa, eli hänen syyttömyytensä. Saman tien kun tunnustamme Jeesuksen Kristuksen omassa elämässämme Herraksi, niin samalla hetkellä Jumala pukee meidät. Ottaa pois vanhat vaatteet, eli syntisyytemme, asettaa sen Kristuksen päälle ja pukee meidät Kristuksen lahja vanhurskauteen. Tämä on se lähtökohta ja perusta, jolla me ollaan tänä päivänä. Ja tässä puvussa me ollaan tänä päivänä ja tässä puvussa me yhtenä päivänä astutaan myöskin Jumalan eteen. Emme omassa vanhurskaudessa, emme omassa vaelluksessamme, emmekä missään muussakaan tämän kaltaisessa, vaan ainoastaan Kristuksen armosta. Kristuksen täytetty työ on perustamme tänään ja se kestää ja se pysyy ja sitä ei pois oteta. Tässä mielessä sitä ei pois oteta. Ja kuitenkin samanaikaisesti, kun me ajatellaan tätä asiaa, että Jumala tahtoo kasvattaa meitä, Jumala tahtoo viedä omiansa eteenpäin, niin me käydään tässä mielessä niin Jeesuksen kuin myöskin Joosefin askelissa. Eli meille tarjotaan 5 pukua. Ja se tarkoittaa käytännössä jotakin, se merkitsee käytännössä jotakin. Ja nyt kun ajatellaan tätä asiaa, että Joosef antaa niin kuin Benjaminille, se ei sattumalta sitä tee, vaan se nimenomaisesti, jos me ajatellaan, että kuka niin kuin innoittaa meille niin kuin Raamattua ja kuka innoittaa niin kuin Raamatun henkilöitä, niin se on Jumalan pyhä henki. Ei ole ketään toista, joka ohjaisi meitä Jumalan tuntemiseen tässä mielessä. Vaikka meillä on Raamattu, vaikka meillä on Jumalan sana, niin me ei ymmärretä sitä. Se ei avaudu meille ilman Jumalan henkeä. Tässä mielessä tämä on niin kuin valtava myöskin se asia. Faarao sai sanan Jumalalta, se näki unen, joka Jumala sille antoi, mutta se ei ymmärtänyt sitä. Hovissa oli velhoja, siellä oli noitia ja kaikenlaisia selittäjiä, mutta kukaan ei pystynyt avata sitä sanaa heille.
Ja tässä mielessä, niin kuin mitä sanotaan Joosefista, Farao itse sanoo, että tässä on niin kuin Jumalan henki. Eli välittömästi, saman tien kun Joosef selittää Faraolle tämän unen, niin saman tien Farao on valmis asettamaan Joosefin koko Egyptin maan valtia.